Evankeliumi on Matteuksen evankeliumista luvusta 6. Nousemme kuulemaan. Ei kukaan voi palvella kahta Herraa, sillä hän on joko tätä vihaava ja toista rakastava, taikka tähän liittyvä ja toista halveksiva. Ette voi palvella Jumalaa ja mammonaa. Sen tähden minä sanon teille, älkää murehtiko hengestänne, mitä söisitte tai mitä joisitte, älkääkä ruumiistanne, mitä päällenne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja. Eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa, eivätkä kokoa aittoihin, ja teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon suurempiarvoisia kuin ne? Ja kuka teistä voi murehtimisellaan lisätä ikäänsä kyynäräänkään vertaa? Ja mitä te murehditte vaatteista? Katselkaa kedonpukkia, kuinka ne kasvavat, eivät ne työtä tee eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa loistossansa ollut niin vaatetettu kuin yksi niistä. Jos siis Jumala näin vaatettaa kedon ruohon, joka tänään kasvaa ja huomenna uuniin heitetään, eikö paljon ennemmin teitä, te vähäuskoiset? Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme tahi mitä me juomme, tahi millä me itsemme vaatetamme. Sillä tätä kaikkea pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkea tätä tarvitsevan. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Älkää siis murehtiko huomisesta päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsessään. Riittää kullekin päivälle oma vaivansa. Senki sem szolgálhat két úrnak, mert vagy az egyiket fogja gyűlölni, a másikat pedig szeretni, vagy az egyikhez ragaszkodik majd, a másikat pedig megveti. Nem szolgálhattok Istennek és a mammonnak. Ezért mondom nektek, ne aggódjatok életetekért, hogy mit egyetek, vagy mit igyatok, se testetekért, hogy mibe öltözködjetek. Nem többe az élet a tápláléknál, és a test a ruházatnál. Nézzétek meg az égi madarakat. Nem vetnek, nem is aratnak, csűrbe sem gyűjtenek, és a ti mennyei atyátok táplálja őket. Nem vagytok-e ti értékesebbek, mint azoknál? Aggódásával pedig ki tudná közületet meghosszabbítani életét csak egy perccel is. Mit aggódtok a ruházatért is? Figyeljétek meg a mező liliomait, hogyan növekednek. Nem fáradoznak és nem fonnak, de mondom nektek, hogy Salamon teljes dicsőségével sem öltözött úgy, mint ezek közül akárcsak egy is. Ha pedig a mező füvét, amely ma van, és holnap a kemencébe vetik, így öltözteti Isten, nem sokkal inkább titeket, kicsi hitűek. Ne aggódjatok tehát, és ne kérdezgessétek, mit együnk, vagy mit igyunk, vagy mit öltsünk magunkra. Ilyesmikért a pogányok törik magukat, a ti mennyei atyátok pedig tudja, hogy szükségetek van mindenre. Keressétek először Isten országát és az ő igazságát, és mindezek ráadásként megadatnak majd nektek. Ne aggódjatok tehát a holnapért, mert a holnap majd aggódik magáért. Elég minden napnak a maga baja. Ez a mai nap evangéliuma. Áldott téged. Haluan kiittää vielä kutsusta tähän teidän 70-vuotismessuunne ja juhlaan ja koko päivään. On ilo olla tässä teidän kauniissa kirkossanne, jonka rakentamiseen me tuusulalaisetkin olemme omalta osaltamme saaneet osallistua.
Rakkaat kristityt, elämme tällä hetkellä Euroopassa hyvinkin raskasta aikaa. Lehdet ja tiedotusvälineet kertovat sodasta, jota käydään lähellä meitä. On käyty jo liki 1,5 vuotta. Me puhumme keskenämme kotona ja työpaikoilla sodasta. Me pelkäämme, mitä tulee tapahtumaan. Tällä hetkellä voisi sanoa, että Euroopassa on paljon pelkoa, monenlaista pelkoa. On elämää uhkaavaa pelkoa, kuoleman pelkoa, on arjen elämään liittyvää pelkoa. Pelolla on valtava vaikutus meihin. Ajatukset ja pelot pyörivät mielessämme. Joskus pelkäämme sairautta, omaamme tai läheisemme. Ne vievät yöunemme. Joskus pelko tulevasta työhaastattelusta tai pääsykokeista pelottaa niin, että unta ei tule. Joskus pelkäämme rahatilanteemme vuoksi ja unemme menee. Jännittää, pelottaa, kun emme tiedä, mitä tai millaista edessäpäin on odotettavissa. Arjen isot ja pienet huolet painavat mieltämme. Mitä Jumala tarkoittaa, kun hän sanoo, älkää huolehtiko hengestänne siitä, mitä söisitte tai joisitte. Katsokaa taivaan lintuja, katselkaa kedonpukkia. Mitä hän tarkoittaa? Hän ei ainakaan tarkoita sitä, että lopetamme elämisen, kun tapahtuu jotakin kauheaa ja pelottavaa. Hän haluaa, että jatkamme elämää häneen luottaen. Jos ja kun tuleekin jotakin, niin saamme muistaa, että silloinkin olemme Jumalan käsissä. Jumala ei kuitenkaan kutsu meitä huolettomuuteen. Meillä on vastuumme niin omasta perheestämme, läheisistämme, työstämme, lähimmäisistämme. Meillä on vastuu kärsivistä ihmisistä. Me olemme saaneet nähdä, miten ihmiset eri puolella Eurooppaa ja maailmaa auttavat sodan keskellä eläviä ihmisiä, heitä, jotka ovat joutuneet sodan jaloista lähtemään pakolaisiksi ympäri maailmaa. Meille Tuusulaan on myös tullut lukuisia pakolaisia Ukrainasta, joita me omalla osaltamme haluamme tukea ja auttaa tällä hetkellä. Jumala haluaa, että teemme parhaamme toisten ihmisten hyväksi ja myös itsemme hyväksi. Ja saamme muistaa, että loput murheemme saamme jättää Jumalan puoleksi. Luulen, että liian usein unohdamme tämän. Kun elämme arjen pelkojen ja murheiden keskellä ja huolehdimme, usein unohdamme, että Jumala huolehtii. Meidän ei tarvitse kantaa kaikkea taakkaa mielessämme. Juuri ennen puhettaan Jumalan huolenpidosta Jeesus totesi, että ihminen ei voi palvella kahta Herraa.
Jumalaa ja mammonaa, rahaa, omaisuutta. Rahasta kiinni pitäminen, sen tavoitteleminen, yhtä hyvin kuin arkisen elämän huolet valtaavat hyvin usein. Ja silloin unohdamme, että Jumala on huolehtimassa meistä. Unohdamme, että Jumala on vierellä. Jeesus haluaa sanoa, että tärkeämpää kuin mikään ajallinen on yhteys Jumalaan. Siksi Jeesus kehottaa meitä tänään etsimään ennen kaikkea Jumalan valtakuntaan ja hänen tahtoaan. Ja jotta tämä olisi mahdollista, Jeesus lupaa, että hän pitää huolen arjestamme, jokapäiväisestä leivästämme. Jumala haluaa, että katsomme ympärillämme olevaa luontoa. Raamatun kohdassa, jonka kuulimme, Jeesus sanoo meille: katselkaa kedonkukkia, te huolehtiva ja murehtiva ihmissuku. Katselkaa, ja te näette loistossaan ne Salomon vertaisina. Nähkää syksyn lakastunut maisema, kuollut ruoho ja katkenneet kukat. Jumala pitää niistäkin huolen. Nostakaa silmänne ja katsoko toimettomia ja kuitenkin kylläisiä taivaan lintuja. Katsokaa, miten ne pakenevat epätoivoisina kylmää. Niitä paleltuu puiden oksille. Ne tuhoutuvat, niitä ei enää ole. Silti siitä huolimatta Jumala pitää niistä huolen. Ja lopuksi Jeesus toteaa, että meidän ei käy huonommin kuin taivaan lintujenkaan ja kedon kukkien. Hänen viestinsä on: älkää murehtiko. Jättäkää murehtiminen Jumalan puoleksi. Usko Jumalan taivaallisen Isämme huolenpitoon on asenne. Elämä ei ole sattumaa eikä kohtalon sokeaa leikkiä. Se on Isän kädessä elämistä. Tällainen huolettomuus ei ole huolimattomuutta tai välinpitämättömyyttä. Se on turvallisuutta, joka perustuu Jumalan huolenpitoon. Jeesus julisti Jumalaa, joka vaatettaa ja ruokkii, koska hänellä on elämä vallassaan. Jumala tahtoo käyttää meitä johtaessaan maailmaa, meitä kristittyjä. Jumala tahtoo käyttää meitä antaessaan ihmisille ruokaa ja vaatteita. Hän haluaa käyttää meitä johtaessaan ihmisiä rauhaan ja hyvinvointiin. Hän haluaa käyttää meitä oikeuden noudattamiseen ja rakkauden osoittamiseen. Ja tähän me kykenemme, kun luotamme Jumalaan ja hänen voimaansa ja läsnäoloonsa elämässämme. Usko ja luottamus taivaallisen Isämme huolenpitoon, se todellakin vapauttaa meidät vastuuseen lähimmäisestä. Usko ja luottamus Jumalaan irrottaa meidät takertumasta omiin huoliimme ja murheisiimme. Jeesus tahtoo sanoa meille: älkää murehtiko,
Jumala murehtii puolestamme. Aamen.